Seuraavana meillä on ohjelmassa yhteislaulua ja sitä esittää meille meidän mahtava house-bändi Sari ja Lupauksen lapset tämän nimisellä kokoonpanolla. Ja meillä on siellä Sari Pyykönen laulussa ja pianossa ja Olli Olenius tulee sieltä lavan toiselta puolelta uudestaan meille kitaraa soittamaan ja sitten Siiri Turunen viulussa. Ja pitemmittä puheitta kiitämme teitäkin tästä. Sari ja Lupauksen lapset. Kyllä. Seuraavaksi saamme toivottaa tervetulleeksi Turun arkkihiippakunnan piispan Kaarlo Kallialan, joka tulee esittämään tänne meille tervehdyksensä tänne evankeliumijuhlan juhlakansalle. Piispa Kalliala, meillä on nyt tässä aamupäivässä tällainen lähetysteema ja SLEY, Suomen luterilainen evankeliumyhdistys, on
yksi kirkkomme virallisista lähetysjärjestöistä, niin mitenkä te piispana näette tämän lähetystyön merkityksen koko kirkon työn kannalta? No, mietin juuri kahta erilaista vaihtoehtoa lähteä ja sen takia niin pysäytin. No, ilman muuta selvää, että se on aivan olennainen. Olen itse ollut viime aikoina, viimeiset 6 vuotta, hyvin aktiivisesti mukana niin uskontojen välisissä kohtaamisissa. Ja siinähän nousee aika vahvasti se kysymys, että hyvä, että jos uskontojen välillä on dialogia, niin johtaako se sitten siihen, että lähetystyötä ei ollenkaan tarvita? Ja johtaako se johonkin sellaiseen ajatteluun, että kaikki uskonnot ovat ikään kuin jonkun niiden takana olevan vielä korkeamman uskonnon ilmenemismuotoja? No niin ei ole. Kristinusko on ilman muuta lähetysuskonto. Toisaalta ajattelin niin, että ehkä kannattaisi varoa vähän sen kaltaista ajattelua ja sen kaltaista kielenkäyttöä, jota en muuten usko kenenkään harjoittavankaan, että käännytämme kristinuskoon. Vaan enemmän kysymys on lähetystyössä on siitä, että kun kristinusko on saanut nimensäkin Kristuksesta, niin me pyrimme tuomaan ihmisiä lähemmäs Kristusta. Ja Kristususkohan on se, joka on niin kuin kristillisessä uskossa olennaista. Ja omasta puolestani en pääse yli eikä ympäri siitä, että siinä ja juuri siinä kohdassa on jotakin sellaista, joka on ainutlaatuista ja erityistä. Nämä evankeliumijuhlat täällä Porissa on syntyneet Sleyn ja Porin seurakuntayhtymän yhteistyönä. Tätä yhteistyötä on myös paljon evankeliumijuhlien ulkopuolella ja se on hyvin tiivistä ja läheistä. Miten piispana näette tämän yhteistyön? No, kaiken kaikkiaan jos ajattelee, että jostain kun on kysymys kirkon herätysliikkeestä, niin silloin oikeastaan vähän mahdotonta ajatella, että sellaista yhteistä työtä ei olisi. Silloin se tarkoittaisi, että kirkko ja joku organisaatio on erillään toisistaan. No, kumpikin on tietysti myöskin organisaatio, että kirkko tässä merkityksessä on se, jonka toiminta säädellään kirkkolaissa ja kirkkojärjestyksessä ja niin edelleen. Ja toisaalta on sitten yhdistys, jolla on sääntönsä. Mutta kyllä ajattelen, että parempi ajattelutapa olisi ajatella niin, että on kysymys samoista kristityistä. Siis tämän kirkon jäsenistä, ja sitten on kysymys toisaan kirkosta silloin, niin puhutaan niin kuin laajemmasta yhteydestä, meistä kaikista, riippumatta siitä, mitä herätysliikettä me edustamme tai minkä me koemme läheisiksi tai jonkun muun kristinuskon, niin mikä meille on noussut joko meidän taustasta johtuen tai muuta niin kuin kaikkein olennaisemmaksi. Ja taas kirkko on silloin niin kuin tämä koko kristittyjen joukko. Ja ajattelin, että yhteistyö kyllä aina edellyttää sitä, että tämä otetaan huomioon sillä tavalla, että mikään semmoinen erityisperinne, erityistraditio ei jollakin lailla niin kuin, pyri nousemaan tai nouse jollakin lailla muiden yläpuolelle, vaan se koko ajan niin tämä kristittyjen koko yhteisö, tai niin kuin hienosti sanotaan, kaikkien kristittyjen uskontietoisuus, on se, jonka me kaikki otamme sitten huomioon, että oli meillä minkälainen tausta tai minkälainen valo meillä on syntynyt. Ehkä vielä pitäisi alleviivata sitä, että tämä Kristustodellisuus ja totuus on sen verran suuri, että huolestuttavaa on, jos ajattelee jollakin lailla omistavansa sen. Ja sen takia kannattaa aina kuunnella myöskin toisten kokemusta ja toisten näkemyksiä. Kiitos paljon. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Hyvät ihmiset, hyvät kristityt, kun teemana on, en saakaan puhua käsimikillä, puhupa kuitenkin, kun teknisesti on ehkä helpompaa näin. No niin, tästä ilon maasta, tästä teemasta, niin väkisinkin tuli mieleen itselleni se, että tätini nimi oli Ilona. Ja toisaalta myöskin lapsenlapseni on nimeltään Ilona. On muuten sivumennen sanottuna hämmästyttävää, että kun itselläni on 4 lastenlasta, niin on jotenkin tilastollisesti outoa. Kaikki maailman 4 ihastuttavinta lastenlasta sattuvat juuri minulle, mutta näin on käynyt. No, lapsenlapseni Ilona
on siis iso tätinsä täyskaima sukunimeä myöten. Ja myös äitini toinen nimi oli Ilona ja sisareni toinen nimi on Ilona. Tuon Ilona-nimen voisi tulkita tarkoittavan sitä, että joku on toisen tai toisten Ilona. Tai että jostakusta ollaan iloisia, jonkun olemassaolo ilahduttaa, jonkun olemassaolo tekee elämän kauniimmaksi tai paremmaksi tai rikkaammaksi. Ja luulepa niin, että aika useinkin on ajateltu jotakin tällaista, kun lapsi on ristitty Ilonaksi. On ajateltu, että olisipa tämä nimi Enne. Tai ehkäpä tämmöinen nimi voisi olla myöskin rukous tai se voisi olla siunaus. Sellainen, joka kohdistuu siihen lapseen. Soisipa Jumala sinulle elämän iloa. Olisipa syvin kokemuksesi kiitollisuus ja ilo elämästä. Ja voisimmepa elää yhdessä ilossa. Mutta itse asiassa Ilona on kuitenkin unkarilainen nimimuoto Helena nimestä. Monia myöhempiäkin Helenoita kristityt ovat erityisesti muistelleet, mutta ennen muuta keisari Konstantinuksen äitiä. Hän on se henkilö, jonka joku ehkä muistaa, että hänen kerrotaan 300-luvulla löytäneen Jerusalemista Kristuksen ristin ja rakennuttaneen Betlehemiin syntymäkirkon. On varmaankin niin, että näiden kertomusten historiallinen luotettavuus ei nyt ole kovinkaan kummoinen. Mutta niiden sanoma omalle ajalleen ja niiden sanoma meille, myöhemmille kristityille, on sitäkin olennaisempi. Koska mikä onkaan tärkeämpää etsiä kuin risti? Ja mikä onkaan tärkeämpi löytää ja kohdata kuin ihmiseksi tullut sana, Jeesus Kristus? Ja kun Helena siis on yhtä kuin Ilona, mitä voisikaan pitää suurempana Ilonaan kuin juuri seimen ja ristin kahta käänteen tekevää mysteeriä, noita armon ja sovituksen salaisuuksia. Jouluilo, se mitä tunnetaan seimen äärellä. Jouluilo on helppo tunnistaa. Ja jokainenhan meistä kokee sitä ihan itsestään ja luonnostaan. Mutta iloa rististä, iloa ristin, eikä vain pelastuksen pääsiäisestä, ei sitä vastoin löydä itsestään, eikä se myöskään tunnu kovinkaan luonnolliselta. Ehkä sitä voisikin nimittää yliluonnolliseksi iloksi, tai ainakin annetuksi, ulkoa tulevaksi, tai vieraaksi iloksi. Jonkin kyllä täytyy kääntyä ihan kokonaan toiseen asentoon, jotta rististä voisi tulla myös ilon merkki. Ristiä on katsottava aivan tyystin toisin silmin, ettei siinä näyttäytyisi vain loputon kauhu ja syvä suru, vaan että siinä näyttäytyisi myös hiljaa viriävä lohdutus ja surun syvyyteen asti yltävä ilo. Uskolla on kyllä omat silmänsä. Kristilliselle uskollehan on ominaista ja tyypillistä, että se ei vain millään tyrmisty siitä, mikä on totta. Siinä on voimaa myöntää elämä laidasta laitaan. Ja sen takia se ei kiellä, eikä se kierrä sitä, mikä elämässä on kurjaa ja kivuliasta ja surkeaa ja kamalaa. Ja yhtä aikaa se ulottuu näkemään sen, että elämä tarjoaa loputtomasti vaihtelevaa kauneutta ja kaikenlaista kepeää hauskuutta ja jopa hassuutta. Ja sen lisäksi myös puhdasta iloa ja syvää riemua. Uskolle on yhtä aikaa, limittäin ja lomittain, ominaista suorakatsainen realismi ja kirkassilmäinen toivo.
Ja se, että realismi ja toivo vastavuoroisesti läpäisevät toisensa, merkitsee ainakin kahta asiaa, mahdollisesti monia muitakin. Ensiksikin on selvää, että me elämme juuri nyt ilon maassa. Vaikka kristityn toivon viimekätinen kohde on tuolla puolen, se on taivaassa. Ensikädessä toivo tähtää jo tälle puolen tähän maailmaan. Antti Akrenius kyllä virressään ihmetteli näin. En ymmärrä, mikä ilo, mikä kunnia maailmassa olisi saatava. En ymmärrä. Taivaassa ainoastaan on riemu iankaikkinen. Mutta tuo Akrenius kuitenkin kummastelee ja moittii sitä, mitä on totuttu sanomaan ja nimittämään maailmallisuudeksi. Eikä hän arvostele iloa Jumalan maailmasta ylipäätään. Jos kaikkea hyvää odotetaan vain tältä ajalta ja tältä maailmalta, silloin uskon horisontti sulkeutuu. Mutta jos tunnistetaan se hyvä, jota Jumalan maailma meille runsain mitoin jo nyt tarjoaa, silloin meitä hoitaa ja kannattelee kokemus elämästä ilon maassa. Ja kuinka ollakaan, ehtoollisen kiitosrukous meidän kirkkokäsikirjassamme tunnistaa tämän saman, kun siinä pyydetään, auta, ettemme etsisi tyydytystä pelkästään siitä, mikä on katoavaa. Ei pelkästään, mutta siitä myös, koska katoavakin hyvä on Jumalan lahjaa tähän ilon maahan. Ja toiseksi, ilon maa on tarkoitettu yhteiseksi. Niin kuin Isä meidän -rukous totisesti kohdistuu meidän isäämme, eikä taatusti ole Isä minun -rukous, niin kaikki hyvä on tarkoitettu jakoon. Jakoon on tarkoitettu Isä meidän -rukouksen jokapäiväinen leipä, kaikki se, mikä tekee tällä maapallolla elämisestä iloista. Se, mitä Luther tätä kuvasi, vaatisi tietenkin hiukan päivitystä, mutta jokainen meistä osaa sijoittaa seuraavan luettelon tähän päivään ja omaan elämäänsä. Näinhän hän kirjoitti. Jokapäiväinen leipä merkitsee kaikkea, mitä ruumimme ravinnokseen ja muuten välttämättä tarvitsee. Siihen kuuluvat ruoka, juoma, vaatteet, kengät, koti, pelto, karja, raha, omaisuus, kelpo aviopuoliso, kunnolliset lapset, kunnollinen palvelusväki, kunnolliset ja luotettavat esimiehet, hyvä hallitus, suotuisat säät, rauha, terveys, järjestys, kunnia, hyvät ystävät, luotettavat naapurit ja muu sellainen. Mutta Luther menee kuitenkin vielä pitemmälle, paljon pitemmälle. Yhteiseksi ja jaettavaksi on tarkoitettu myös uskosta ja armosta saatu vanhurskaus ja ilo. Siitähän puolestaan kirjoittaa näin. Jos sinä olet kristitty, teet myöskin sinä siten, että palvelet minua kaikella, mitä sinulla on. Siten, että kaikki tulee hyväkseni ja minä nautin siitä kuin ruoasta ja juomasta. Jos olen syntinen ja sinä olet Jumalan armosta hurskas, niin tulet tyköni ja jaat minulle hurskautesi. Rukoilet edestäni, astut puolestani Jumalan eteen ja otat minut vastaan kuin itse olisit minä. Siis sinä nautit ja syöt hurskaudellasi minun syntini, kuten Kristus on tehnyt meille. Jos taas sinä syöt minut, minä vuorostani syön sinut. Jotta tämä maa olisi ilon maa, meidät on kutsuttu olemaan toinen toistemme ilona. Ilona voisi olla jokaisen kristityn ihmisen toinen tai miksei jopa ensimmäinenkin nimi.
Kun me autamme toinen toisemme elämän iloon, me autamme toinen toisemme näkemään maailman uskon silmin. Tai yhtä hyvin kääntäen, kun me autamme toinen toistamme näkemään maailman uskon silmin, me autamme toinen toistamme elämän iloon. Maailma on, mikä on ja mikä se pahimmillaankin on. Mutta koska se on Jumalan maailma, siitä ei ikinä lähde hyvyys eikä rakkaus. Realismin ja toivon maailma on itsepäisen ilon maa. Kiitos paljon, piispa Kalliala. Juu. Tervetuloa kaikki ihmiset, jotka olette nyt tulleet tänne tässä ohjelman kestäessä. Täällä olemme juontamassa minä, olen Jussi ja tässä on Päivi. Ja muistutuksena tällainen kaupallinen tiedote, että evankelisten opiskelijoiden huoltamo palvelee D-hallissa toisessa kerroksessa. Ja sieltä saa muun muassa metrilakritsaa, hartiahierontaa, lettikampauksia ja käsihoitoja. Valikoimasta löytyy myös käsintehdyt kortit kesän juhliin ja eettisiä Afrikka-tuotteita. Taitaa mennä evankelisten opiskelijoiden lähetystyön hyväksi. Lisäksi voi käydä ostaa lähetyslettuja. Mutta. Seuraavaksi meille tulee vieraita Saksasta asti. Meillä on meidän Saksan lähetit Siiri ja Marko Turunen tulleet tänne meidän haastateltavaksi. Tervetuloa. No niin, tervehdys teille. Ja olette tosiaan Slöyn Saksan lähettäjä. Mikä se lähetysmaa Saksa oikein on, kun eikö se nyt ole meidän luterilaisen uskonpuhdistuksemmekin kotimaa, niin miten te sinne olette eksyneet lähetystyötä tekemään? Sitä voisi ajatella, että eihän nyt luterilaisuuden kehdossa mitään lähetystyötä tarvitse tehdä. No, Saksa on niin kuin Suomikin postkristillinen maa. Berliini, missä me työskennellään, on erityisen, sanoisinko, uskonnoton kaupunki. Vain 25% asukkaista kuuluu johonkin kirkkoon. Mutta nämä ei ole ne varsinaiset syyt, miksi me ollaan siellä, vaan syy on se, että Berliinissä on noin 6 vuotta sitten alkanut suuri herätys maahanmuuttajien ja pakolaisten parissa. Eli teette maahanmuuttajien kanssa työtä. Minkälainen teidän seurakuntanne siellä sitten on? Meidän seurakunta kuuluu Selkiin, eli Saksan itsenäiseen luterilaiseen kirkkoon, ja siellä on noin 1700 jäsentä, joista suurin osa on näitä maahanmuuttajia Iranista, Afganistanista ja myös Pakistanista jonkun verran. Milläs kielellä te tätä työtä sitten teette, jos maahanmuuttajien kanssa tehdään, niin pärjääkö englannilla vai pitääkö puhua saksaa vai jotain muuta? Se oli varsin hauskaa tässä, kun helluntaita vietettiin siellä ja luettiin apostolien tekojen tekstiä siitä, miten näillä lukuisilla eri kielillä evankeliumia julistettiin eri kansoille. Se on vähän samanlainen tilanne meillä siellä, että saksaa tietysti käytetään paljon. Englantia jonkun verran, varsinkin näiden jo mainittujen pakistanilaisten kanssa, mutta sitten iranilaiset puhuu farsia, eli persian kieltä, ja afgaanit sitten farsin murretta, daria. Näillä kielillä mennään. Olettepa joutuneet paljon opiskelemaan kieliä. Minkälaista on teidän normaali arkenne täällä siellä Saksassa? Minkälainen on teidän tyypillinen työpäivänne?
Työpäiviä on monenlaisia, mutta yksi päivä voisi olla sellainen, että mulla olisi, mä työskentelen siis psykologina sielunhoidollisissa tehtävissä. Saattaisin tavata yhden sellaisen turvapaikanhakijan, joka tulee kertomaan murheistaan mulle, sitten tekisin siitä vähän muistiinpanoja sen jälkeen. Sitten ehkä valmistelisin tulevia kuoroharjoituksia, etsisin uusia lauluja ehkä, mitä voitaisiin laulaa, missä olisi ehkä teologisesti hyvät sanat ja kuitenkin hyvä sävel, ja sitten ehkä illalla saattaisi olla raamattupiiri. Mulla voi päivä mennä vaikka siihen, että mä kirjoitan farsiksi saarnan. Se vaatii aika paljon valmistelua, jos tällä kielellä haluaa saarnan kirjoittaa, ja senkin jälkeen mun luottomies tarkistaa sen vielä, että onko miten pahasti mennyt virheitä sinne. Mutta sitten siis mulla tämmöistä niin kuin odottaa saattaa perusseurakuntatyötä voi olla vaikka jumalanpalvelus, kasteopetus tai nuorten ilta. Kuinka iso tämä teidän seurakunta on ja miten te tavoitatte uusia ihmisiä? Vai onko teillä semmoinen ongelma, että te tavoita oikein ketään ja se vaan pienenee, kun ihmiset kuolee? Siiri tuossa jo mainitsikin, että seurakunnassa on noin 1700 jäsentä, joista valtaosa on näitä maahanmuuttajia. Ja tässä on jotenkin se hieno tilanne, että me ollaan siinä tilanteessa, että me saadaan niinku korjata satoa. Me ei niinkään olla kylvämässä, vaan sinne tulee ihmiset ikään kuin itsestään, tai he on niin kuin ne, jotka kertoo kaverille tai kertoo sukulaiselle. Tai sitten tulee tyyppi matkalaukut kädessä, että mä sain tämän osoitteen Teheranissa, että tää käskettiin, että täällä on hyvä paikka tulla, niin mä tulin. Nämä on varmasti teille ilon aiheita. Mikä on teidän työssänne erityisen hienoa ja mikä antaa teille iloa ja mistä te pidätte? No tässä kuvassa, tässä on esimerkiksi nuoria. Ja sitten mun työssä ehkä se, että miten ihmiset uskaltautuu luottamaan vähitellen, että aluksi he saattaa sanoa, että kaikki on hyvin, hymyilee, kuten kulttuuriin kuuluu, ei paljasta mitään, mutta sitten vähitellen pystyy luottamaan ja kertomaan kipeistäkin asioista ja voi saada sellaisen aidon yhteyden huolimatta kaikista kulttuuri- ja kielieroista. Ja saa rukoilla yhdessä ja pyytää Jumalan siunausta niihin vaikeisiin tilanteisiin ja saa olla siinä vierellä kulkemassa. Ja myös se on upeaa, että miten avoimia nämä ihmiset on evankeliumille ja kysyy syvällisiä kysymyksiä ja joutuu itsekin miettimään, että mitä mä vastaan, ja sitten tulee todella hienoja kohtaamisia siellä. Tietysti myöskin se on omalle uskolle vahvistus, kun näkee näitä ihmisiä ja keskustelee heidän kanssaan, jotka on olleet salassa kristittyjä jo kotimaassaan, käyneet siellä henkensä uhalla tämmöisessä niin kuin kotiseurakunnassa jonkun tuttavan luona kokoontuneet olohuoneessa lukemaan Jumalan sanaa ja sitten päässeet tänne, ja mikä ilo siinä heidän kasvoillaan on, vaikka kun heidän kastepäivänsä tulee ja heidät kastetaan, ja miten he iloitsevat siitä, että tänään on niin kuin elämän tärkein päivä, uusi syntymäpäivä. Ja pienenä yksityiskohtana esimerkiksi Iranissa laulaminen tai julkinen laulaminen on naisilta täysin kielletty, niin kuin moni muukin asia on kielletty. Ja nyt kun sitten nämä naiset tulee, he eivät ole ehkä kauheasti oppineet laulamaan, mutta kun he saa laulaa kuorossa, niin se tulee niin sydämestä ja niin innolla ja ilolla, että sitä on ihana olla siinä mukana johtamassa sitä kuoroa. Ja vielä omalta osaltani, niin nuorisotyö on lähellä sydäntä, ja meillä on niin mahtava nuorten ryhmä siellä seurakunnassa, iranilaisia ja afganistanilaisia nuoria siellä, ja he on hyvin innokkaita, he ihan omaehtoisesti haluaa laittaa ruokaa vaikka nuorten iltoihin ilman, että mä sitä edes ehdotin. He sanoivat, että saako he laittaa ruokaa tässä, ja sitten mä aina kysyn heiltä, että mistä aiheista haluaisitte lähitulevaisuudessa näitä opetuksia nuorten illoista, ja sitten sieltä tulee kaikenlaisia, että mistä he haluaa kuulla. Siellä on, että miten elää kristittynä nuorena, tai
mitä on ehtoollinen tai mitä olivat ristiretket? Kuulostaa aika palkitsevalta työltä ja ilmeisesti musiikkityöllä on merkittävä rooli tässä työssä Saksassa. Mutta luultavasti teidänkään arki ei aina ole aivan ruusuilla tanssimista, niin mitä sitten, tai mikä on vaikeaa tai haastavaa työssä? Ja toisaalta sitten taas, niin mikä siihen auttaa tai antaa voimaa siinä sitten, kun kohtaa vaikeuksia ja haasteita ja vaikka koetuksia? No, joskus tuntuu, että aika useinkin, että nämä asiat on suomeksi jo vaikeita, että tulee psykologisia kysymyksiä, ne kysyy, mitä mä teen tässä tilanteessa, auta mua. Ne haluaa multa jonkun vastauksen, ja en mä tiedä. Ne on vaikeita kysymyksiä, ja sitten vielä kaiken lisäksi siinä on se kielifarsi, että miten mä saan jotenkin tämän kommunikaation sujumaan hyvin, tai miten mä saisin selitettyä tämän asian oikein, tai jonkun teologisen kysymyksen tulee Raamattupiirissä, vaikka musta tuntuu, että nyt mä haluaisin painottaa vaikka luterilaista armoa enemmän tässä kohtaa, mutta miten mä tuon sen lain ja evankeliumin eron jotenkin hienosti siihen, niin se on hyvin haastavaa. Ja sitten vaan saa rukoilla siihen johdatusta. Ja onneksi kielitaito kyllä koko ajan paranee, että se on jo, se alkaa sujua, mutta sitten ehkä se sitten auttaa tässä haasteissa, että tietää, että Jumala on meidät lähettänyt sinne ja se on meidän paikka ja kutsumus ja se on tärkeää, mitä me pystytään siellä sinne tuomaan niillä taidoilla, mitä meillä on. Tietysti myös kulttuurierot on yksi semmoinen niin kuin rasittava tekijä, sanoisinko. Me tämmöisinä introvertteina suomalaisina kaivataan sitä omaa rauhaa välillä ja halutaan olla ihan keskenämme tai ihan yksinkin. Ja se voi olla sitten monille Lähi-idästä tuleville vähän vaikeakin ymmärtää, että mitenkä ne nyt tälleensä, että onko ne nyt loukkaantunut meihin jostain syystä. Ja sitten tietysti se ei ole ainoastaan yksi kulttuuri, vaan on afgaanikulttuuri, iranilainen kulttuuri, siellä ehkä useita alakulttuureja. Ja lisäksi sitten, että me ollaan Saksassa, joka on taas täysin vastakohtainen tälle persialaiselle meiningille, ja kuitenkin vielä eroaa suomalaisesta kulttuurista. Tämä tuo semmoista tietynlaista rasitetta, joka väsyttää pitkänä aikana kyllä. Mutta sitten tärkeää on, että me pidetään kiinni myös omista vapaapäivistä ja vähän levätään keskenämme, tehdään jotain kivaa tai ollaan vaan ihan kotona ja rentoudutaan. Aika haastavalta tämä teidän työ kuulostaa. Miten me voitaisiin Suomessa tukea teitä teidän työssänne ja miksei muitakin lähetystyöntekijöitä? No, tärkeintä on rukous ja jättäisin rukousaiheeksi tällä hetkellä vainotut kristityt, niin kuin tuli jo mainittu, että on näitä, jotka on kotikirkoissa olleet salassa, mutta me tunnetaan myös ihmisiä, jotka on olleet vankilassa uskonsa tähden tai joiden läheisiä on tälläkin hetkellä vankilassa. Heidän puolesta pyydetään rukousta ja myös semmoista, että tulisi mahdollisuus teologiseen koulutukseen sellaisille, joilla on intoa ja mahdollisuuksia, jotta heistä voisi tulla sitten sanan palvelijoita jatkossa. Kyllä. Meidän lähetysrenkaaseen saa ilomielin liittyä. Tulkaa puhumaan meidän kanssa tai tiedot löytyy myös Leyn nettisivuilta. Tai voitte tuolta Ville Auviselta lähetysjohtajalta tulla kanssa kysymään, joka istuu tuolla piispan vieressä. Lisäksi tietysti saa sinne Berliiniin tulla käymään. Että tulkaa ihan paikan päälle katsomaan tätä ihmettä, mikä siellä tällä hetkellä on menossa, tätä erityistä Jumalan antamaa hetkeä, että ovi on avautunut näiden ihmisten tavoittamiseen ja että evankeliumi on tullut juuri näiden ihmisten keskelle näin suurella voimalla. Siiri ja Marko Turunen, Sleyn Saksan lähetit, kiitos tästä katsauksesta, mielenkiintoisesta katsauksesta hyvin erilaiseen lähetyskohteeseen kuin mitä meillä ehkä perinteisesti on. Ja me toivotetaan teille, teidän työhön kaikkea siunausta ja kaikkea hyvää. Ja
menestystä myös sen mukaan, kun mikä on Jumalan tahto. Kiitos. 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 Seuraavaksi me jatketaan lähettien kuulemista, mutta nyt menemme huomattavasti etelään. Meille tulee puhumaan Mike Ocheng, Sleyn Kenian lähetti. Tervetuloa. Kiitos. Olet varmasti ollut useilla evankeliumijuhlilla. Nouseeko mieleesi mikään erityinen muisto, jonka haluaisit jakaa meidän kanssamme? No monia hyviä muistoja evankeliumijuhlilta on, mutta ehkäpä 2008 Kankaanpään evankeliumijuhlat. Olen Kankaanpäästä kotosi ja sain siellä olla mukana monissa tehtävissä. Siskoni vastasi lähetyskahviosta ja häntä sain autella. Mutta sitten vuotta aikaisemmin oli mun matkaan lähettäminen, matkaan siunaaminen Keniaan. Ja se on kyllä tosi koskettava hetki ollut ja sen muistaa aina. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ham Jumbo. Sieltä kuuluu Hatu Jumbo. Se on suohilin kieltä ja tämmöinen mitä kuuluu kysymys. Ja ajattelinkin, että voitaisiin tässä opetella alkuun heti. Minä sanon täältä, mitä kuuluu Ham Jumbo ja te vastaatte Hatu Jumbo. Eli Ham Jumbo. Sieltä se tuli hienosti. Mä oon siis Mike Ocheng ja oon saanut olla nyt Sleyn lähetystyöntekijänä Keniassa kohta 12 vuotta. Asun siellä Länsi-Keniassa, Kisumun kaupungissa ja oon saanut toimia kummilapsityön yhdyshenkilönä nämä kaikki vuodet. Meillä on siinä kummilapsihankkeessa tällä hetkellä noin 400 kenialaista ystävää, joiden elämää saadaan olla tukemassa monin tavoin suomalaisten ystävien tuella. Ja tänään onkin Kenian ja Sambian kummilapsimuotojen kummitapaaminen 1-2. Tulkaa mukaan, jos teillä on kummilapsia näistä maista, tai jos haluaisit ottaa kummilapsen, niin tuu mukaan noihin tapaamisiin. Kenia on todella kaunis maa. Kenian luonto on tosi ihmeellinen. Siellä on tosi hieno vaihteleva maisema, kauniita kasveja, kauniita kukkia, puita ja ne hedelmäthän on aivan ihania, mitä Keniassa on. Siellä on hienot, mahtavat villieläimet myös. Mutta mikä tekee sitten Keniasta myös kauniin maan, on kenialaiset ihmiset. He on tosi ystävällisiä, sosiaalisia ja he ottaa omakseen. Monesti heillä on semmoinen Hakuna Matata elämän asenne. Hakuna Matata on suohilin kieltä ja se on suomeksi ei ongelmia. Toki kenialaisilla ihmisillä on paljon ongelmia, mutta he on kiitollisia siitä hetkestä, jota he saa elää nyt. Huomisen huolet on edessäpäin ja niitä ei kannata kauheasti miettiä etukäteen. He osaavat myös kiittää Jumalaa kaikesta siitä hyvästä, mitä he ovat saaneet elämäänsä. Ja he kääntyvät Jumalan puoleen niin pyyntöineen kuin kiitoksineen. Kenialaisissa Jumalan palveluksessa näkyy myös hienosti ilo Jumalassa. Kenialaiset laulavat, he tanssivat ja taputtavat ja näin kiittävät Jumalaa. Apostolien teoissa luvussa 4 sanotaan tällä tavalla. Ei kukaan muu voi pelastaa kuin hän. Mitään muuta nimeä, joka meidät pelastaisi, ei ole ihmisille annettu koko taivaan kannen alla. Kaikki muu otetaan meiltä pois. Jäljelle jää vain Jeesus.
syntien anteeksiantamus hänessä ja iankaikkinen elämä Jeesuksessa. Tästä me saadaan jokainen iloita, ollaanpa me sitten missä vaan, täällä Suomessa tai vaikkapa sitten Keniassa. Munkua vapariki, Jumala siunakkoon teitä jokaista. Asante. Kiitos, Maikki Oching. Seuraavaksi saamme antaa kolehdissa vapaaehtoisen uhrilahjamme tämän Maikki Ochengin Kenian työn tukemiseen. Täällä ryhtyy kiertämään noita seuraavien yhteislaulujen aikana. Noita vapaaehtoiset keräävät kolehdin ja voit antaa lahjan tosiaan tälle Maikki Ochengin työlle. Muistutan, että jos et kanna käteistä mukana, kuten Englannin kuninkaalliset, niin tuolla käteni osoittamassa suunnassa pystyy maksamaan mobiilipeillä taikka kortilla myös kolehdin. And if you need English translation, there is English translation available there in the penalty box. Wa indama turid mutarjim bil arabiyyati hadha mumkin aidan. هنا ولكن ليس الان ولكن اليوم اعتقد ممكن يا نت كولهت Taivaassa ei voi koskaan kuolla, ei ole kyyneleitäkään. Näin lauloi musta Saara tuolla, maa jossa on viljaa mietteissä. Taivaassa Jeesus tuskat poista ja ruokaukset kokonaan. Ja Herran kasvot siellä loista, mun vaino luonaan iloisen uutisen sai kerran opettajalta kuulla sen. Se ristin puusta kertoi Herran ja ystävä päästä lapsiaan. Hän sai myös kaupungista kuulla, on sillä autus muurinaan. Hän siellä kerran nauru suulla, myös tahtokin. Jeesusta. Nyt kärsi lapsi tuskissansa, niin hiljaa olki vuotellaan, vaan rauha loistaa kasvoiltansa, odotus suuri katsessaan. Ei ystävää näy vierellänsä, on kova kylmä vuodet tuo, vaan luottavasti yksi. Hän mietti vielä monta kertaa, nyt noita ihmesanoja. Taivaassa riemulla ei verta, vaan kaikki siellä on ne vaan. Taivaassa ei siis koskaan kuolla, hän laulaa hiljaa yksinään. En sairasta, en itke. Hän huokaa yhä heikommasti, oi kaupunki, sä ylhäällä. Antan asasti sun, vaan sulkaa viimein silmänsä. Nyt Jeesuksen
kotinsa kunniaksi. Hän soittaa siellä kannelta Kaaritsan veripuhtaaksi. Sai pienen saaren kokonaan. Kiitos meidän house-bändimme. Kiitetään vielä kolehdista ja rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, siunaa tämä lahja, jonka me olemme sinun valtakuntasi työhön antaneet. Siunaa sen, että se koituisi sinun valtakuntasi työn hyväksi Keniassa ja että me saisimme näin olla yhdessä mukana tekemässä sitä julistustyötä ja tukemassa sitä julistustyötä, jota sinun nimesi enentämiseksi tehdään tuolla kaukana etelässä meidän kristittyjen lähimmäistemme parissa. Jeesuksen Kristuksen sinun rakkaan poikas nimessä. Aamen. Seuraavaksi me pääsemme nauttimaan musiikista. Meille tulee esittämään suomalaista country gospelia. Se on yhtye, joka usein tunnetaan nimellä Musti ja Hyvä Vainu, mutta täällä tänään he ovat vähän tiiviimmällä kokoonpanolla, tämmöisellä uudella kokoonpanolla. Toivotetaan tervetulleeksi Musti ja Uusi Vainu.
hiljaa henkeäsi mulla. Lähelläsi meille leposuo. Ata niin kuin muinoin erämaahan, pöytä täyteen taivaan herkkuja. Jokaiselle mitä tarvitseekin, sanan ruokaa tänään tarjoaa. Anna yhteinen taas armon hetki, niin kuin kansallesi tahtokin. Anna nuhteiden ja lupausten syvään juurtua nyt sieluihin. Mitään emme itse saata ottaa, jolle Herra sitä ojentaa. Anna runsaammin kuin voimme pyytää, meille autuuttasi osoittaa. Armoasi kaipaamme, kuule. Kuule Jeesus pyyntömme, kuule. Kuule, saavu meidän keskellemme. Jälleen armohetki Jeesus, pelastuksen sanaa meille jaa. Auta, että paremmin kuin ennen, voimme kutsuasi noudattaa. Anna Herra juuri tämän hetken, viedä meidät sanaan syvemmin. Sinulle me saamme kaiken jättää, Herra teethän työsi täälläkin. Herra teethän työsi täälläkin. Kiitos. Kiitos oikein paljon. Tervetuloa meidänkin puolesta ja oikein hyvää huomenta. Tosi hienoa ja tällä kertaa ehkä tavallistakin jännittävämpää olla evankeliumin juhlassa. Meillä on tosiaan hieman pienempi kvintetti lavalla. Uusi Vainu. Tässä kvintetissä on, hei, meidän pianistimme karata Samuel Lindell. Martin Söderbakka. Esa Klapuri ja Eeva-Lotta Matikainen. Hurjan hienojen muusikkojen kanssa saan olla. No niin, valo voittaa. Se on aika outoa porukkaa, tämä kristittyjen porukka. Tuolla on kesä ulkona kauneimmillaan, siellä on valoisaa, siellä on vihreää ja monenvärisiä kukkia. Joku voisi ihmetellä, että miksi ihmeessä tullaan keinovaloihin jäähalliin tällaisena päivänä. Se johtuu siitä, että meillä on mielessämme tosiaankin jotakin vielä ihanampaa ja parempaa ja suurempaa kuin Suomen kesä. On mielessämme ilon maa, josta yö on poissa. Siitä on jo laulettu, mutta vielä lauletaan. Ja tule mukaan, näihin saa kaikkiin liittyen. Hyräillen tai ihan sanoilla. Ohjelmistomme koostuu Sionin kanteleesta ja sitten vähän vielä muusta, uudemmasta. Meillä ilon maa, lähellä Jumalaa,
Ei siellä ole tuskaa kuolemaa. Sen ihanuudessa, ylhäällä taivaassa, hän Jeesus kuninkaamme on. Yö on poissa, halleluja, yö on pois. Siellä valona on itse Jumala, halleluja, yö on pois. Sen kultakadulla, elämän virralla, on autuaiden joukko vastassa. Se meitä odottaa, pitäen karitsaa, hän Jeesus kuninkaamme on. Yö on poissa, halleluja, yö on pois. Siellä valona on itse Jumala, halleluja, yö on pois. Ei mitään sellaista voi antaa maailma, se kaupunki ei koskaan katoa. Ja puusta elämän saa syödä hedelmän, kun Jeesus kuninkaamme on. Yö on poissa, halleluja, yö on pois. Siellä valona on itse Jumala, halleluja, yö on pois. Kiitos. Onko jollakin tänä aamuna, oletko herännyt syntymäpäivää? Onko kellään synttäreitä? Siellä. Hei, katsokaas, tuolla heiluu käsi. Heiluta vielä. Paljon onnea vaan, yleensä aina lauletaan se, mutta nyt on toinen laulu onnittelulauluna. Tai onko joku tämän puolen vuoden aikana, lähiaikoina siis, täyttänyt vuosia? Kenellä on ollut synttärit alkuvuonna? Tossa on käsiä monella. Loistavaa onnea teille. Kenellä on synttärit tulevalla puolen vuoden aikana? No nyt me olemme kaikki mukana. Ja jos et jaksanut nostaa kättä aamut tokkurassa, niin ei se mitään. Oikeastaan on niin, että kristittyä ihmistä voi onnitella vaikka joka päivä syystä, että hän on autuassa, onniteltava. Hän on saanut armosta synnit anteeksi,
ja hänellä on rikas isä taivaassa. Paras on aina edessäpäin, eiks niin? Kahdella seuraavalla laululla me haluamme nyt onnitella, ja näihin onnitteluihin saavat yhtyä kaikki koko jäähalli. Saamme siis onnitella myös itseämme. No niin. Tämä ei ole Sionin kanteleessa vielä tässä nykyisessä laitoksessa, mutta ehkä jo seuraavassa. En maalata osaa, mutta saanhan laulaa. On koti, josta sielu unelmoi. Jeesus rakensi sen talon taivaallisen, siellä kukaan ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Sinne ainiaks jäät, ei kauneuttaan sanoiksi saa. Ylistys kuninkaan pääty ei milloinkaan, sen asukkaat eivät kuolekaan. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Tämän ajan jälkeen saamme seppeleen, enää kiusaukset eivät uhkaa. Ei murhetta, vain kiitosta, kuoron äänemme liittyä saa. Ja nyt kuorossa. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Ei vanheta voi, siellä ei vanheta voi, siinä maassa ei vanheta voi. Hei, paljon onnea kaikille ja hyvää evankeliumijuhlaa. No niin, toinen on pääsiäislaulu. Jatketaan onnittelulinjalla. Lauantaina ei viitsitä murjottaa, jätti potti pitkä perjantai, hätä ihmistä laulattaa. Kaikki on hyvin, niin hyvin, ja parempaa kohti kuljetaan.
millä avaimilla Herra Kristus tuonela sain soittajan paikan kiertueelle orkesterissa. Kaikki on hyvin, niin hyvin ja parempaa kohti kuljetaan. Kristus tarttui Aatamiin, piru yritti pitää jalasta kiinni. Potku sarvien väli puttos kanveesiin. Kaikki on hyvin, niin hyvin ja parempaa kohti kuljetaan. Kiitos. Se on aika paljon sanottu, kaikki on hyvin. Tai se, että tilanteen otsikko on ilon maa. Me tiedetään, että sen otsikon ja sen sanan toisella puolella on tietysti myös kaipauksen maa ja surun maa ja niin kuin psalmissa sanotaan, kuolema varjon maa. Voi tuntua siltä, että kaikki ei ole hyvin. Täällä on varmaan paljon ihmisiä, jotka surevat lähellään eläneen rakkaan ihmisen menettämistä tai pelkäävät sitä. Jollakin voi olla kipua, sairautta, ja silloin tuommoinen laulu ei tahdo oikein lähteä. Mä oon sellaisen asian opetellut tässä viimeisten kuukausien aikana, kun puhutaan surutyöstä. Että surutyö on jotain semmoista, mitä ihminen ei itse tee, vaan suru tekee ihmisessä työtä. Ja oikeastaan, jotta ilo jossain kohtaa pääsisi, niin sille on hyvä antaa lupa ja hyväksyä se. Nyt on se aika, kun
suru saa tehdä minussa työtä. Mä uskon ja ajattelen niin, että Jumala, joka on ihmisen luonut ja joka sallii meille menetyksiä, koettelemuksia, ottaa pois antamia lahjoja. Hän kykenee ja hän tahtoo myös lohduttaa parhaalla mahdollisella tavalla. Raamattu sanoo, että hän on armahtava isä ja runsaa lohdutuksen Jumala. Ja nyt me lauletaan yksi aivan uusi kappale, mitä ei koskaan ennen kellekään laulettu näistä asioista. Surusta ja siitä, kuinka Jumala lohduttaa, avaa silmät näkemään hyvyytensä kaikissa eri väreissä. Suru viipyy, marraskuun ja maanantain tuo tullessaan. Valkopaita äidin päällä, milloin viimeks muista en. Kalpeat sormet ristittyinä, rinnan päällä kimppu punainen. Kaulukselle tarttuu kiinni, autoon pakenen. Pyyhkimet päälle ja tummat rillit poistu eivät niillä kyyneleen. Mulle maala lohdutussa Luojan suuri sivellin. Taulu kaunein maala mustin, punaisin ja valkoisin. Varjon ylle yleisen, maassa verta kuivunutta, mustat jäljet levottoman yön. Aamun voitto
huomen hehku. Uusi päivä tekee eilisen. Tunnen vielä surun tumman, mutta sille nostan maljan punaisen. Meille maana lohdutusta, Luojan suuri sivellin. Kaunein maana mustin, punaisin ja valkoisin. Meille maana lohdutusta, Luojan suuri sivellin. Kaunein maana mustin, punaisin ja valkoisin. Kiitos. Ei hätää, Jumala on liitossaan luja. Seuraavan Sionin kantelle laulun olen oppinut Matti Kivirannalta. Ehkä hän ei ole täällä. Nyt hän on talkoolaisena ollut monina vuosina. Mutta kuin kallio. 181, jos haluat yhtyä. Täysin velkasi, ristillä kolkatan. Näin suuren syntisen, sittenkin armahdit ja ostit minut tällaisen, niin paljon rakastin. Näin oi Herra, niin pääsin vapaaksi, kerran minut puhtaaksi, teit kautta kasteeni. Oi armon ihmettä, kun täydelliseksi teit uhrillasi yhdellä. Se riittää iäksi. Ja niin kuin kallio on vahva liittosi, saan aina luottaa armoosi, sen vannot varmaksi. Näin voi Herrani, pääsin vapaaksi, kerran minut puhtaaksi, teit kautta kasteeni. Sä ostit silloin minut myös, kun ostit maailman. Näin, oi Herra, niin pääsin vapaaksi. Kerran minut puhtaaksi, teit kautta kasteeni. Näin,
taakse, heit kautta kasteeni. Ja Uusi Vainu-orkesterin puolesta. Näillä siis Eeva-Lotta Matikainen, Esa Klapuri, Martin Söderbacka, Samuel Lindell. Minusta on aina ilo päästä näin huippumuusikkojen kanssa musisoimaan yhdessä. Se on paremman kuuloista, kun mä yksin rämpyttelen kitaraa kotona. Vaimo tietää. Mutta on se aina vielä mukavaa, kun on ihmisiä kuulolla ja saadaan niin kuin jakaa yhdessä. Sitähän se on, musiikin yhteistä jakamista. Kiitos meidän puolestamme, kun tähän tulitte. Me päätämme semmoiseen lauluun ja kappaleeseen, johon moni muukin on ihastunut kuin minä itse. Se on jälleen Johnny Cash-käännöksiä. Ja ensimmäisen kerran sain tämän YouTube-linkin ystävältäni Ekiltä, joka sanoi, että tossa olisi semmoinen kappale, että voitapa suomentaa tuot. Ja sitten mä kokeilin ja tämmönen siitä tuli ja nyt sen on sitten muutama ukko tilannut jo omaan muistotilaisuuteensa, että tuu tämän sitten laulamaan, kun minä olen kuollut. Ja mä ajattelen tämän laulun myötä, että tämä on kaikille rakastavaisille, tietenkin puoliskoille, mutta myös perheenjäseniä, ystäviä, sukulaisia. Toivottavasti sulla on läheisiä ihmisiä, joihin olet kiintynyt ja joiden kanssa saat elämää jakaa. Mutta mitä pidempää ja mitä kauemman on saanut yhdessä kulkea ja jakaa asioita, niin sitä vaikeammalta ja haikeammalta tuntuu, että jossain kohtaa toinen meistä hyvästelee ja toinen meistä jää kaipaamaan. Kuinka valtavan suuri asia on Kristuksen voiton tähden jälleen näkemisen riemu. Ja siitä tämä ralli Jordan virran rannalta. Hitaammin. Usein mieleen nousee lähtö viimeinen. Kiertänyt on kyllin, pettynyt liikaakin, mutta kestän kunjaan kanssas rakkauden. Vain luoja tietää, kumpi meistä lähtee aiemmin, mut mä luulen, sinä jälkeheni jää. Muistele mua sitten kohtuullisin kyynelin. Pian on aamu ja jälleen minut näet. Ja mä Jordan virran rannalla sua ootan. Istun penkereellä hiekkaan piirtelen. Kun sä saavut nousen huudan kättä heilautan. Ja mä tappaan juosten vastaan, sinut syliin sulkemaan. Aina yhdessä me taistelimme huomispäivän eteen. Saimme hopeaa ja hiukset harvenneet. Siksi joen rantaan tilapäisen leirin tee, sun kanssas vasta paratiisiin mee. Ja mä Jordan virran rannalla sua ootan, istun penkereellä hiekkaan piirtelen. Kun sä saavut nousen huudan kättä heilautan, ja mä sen vastaan sinun syliin sulkemaan. Jordan virran rannalla sua ootan. Istun penkereellä hiekkaan piirtelen. Kun sä
saavut, nousen, huudan, kättä heilautan. Ja mä kohtaan juosten vastaan, sinut syliin sulkemaan. Musti ja Uusi Vainu -orkesteri kiittää. Oikein hyviä juhlia kaikille ja nähdään. Musti ja Uusi Vainu. Taisi olla vähän eri uusia kappaleita tuossa, ainakin minulle oli outoja. Joo. Ja siis uusia. Oli tosi mukava ja rentouttava. Päivä alkaa aina hyvin, kun Musti laulaa. Kaikki on hyvin. Kyllä. Me otettiin tästä mukaamme Sleyn lähetysjohtaja Ville Auvinen. Kiva, kun tulit tänne meidän kanssa. Kiitos, kun sain tulla teidän kanssa. No, Ville Auvinen, Sleyn on nyt tässä viime vuosien aikana, kun sinusta on tullut Sleyn lähetystyön johtaja, niin avannut aika paljon uusia lähetyskenttiä, aika uusiinkin paikkoihin. Tässäkin oli tämä Saksa, mikä jo tänään oli. Niin mitäs muita tällaisia uusia kenttiä avattuja ja miltä ne näyttää ja miksi? No oikeastaan näiden parin vuoden aikana, kun tässä tehtävässä on ollut, niin uusia kenttiä on Saksan lisäksi avattu Ugandaa. Tai oikeastaan se ei ole uusi kenttä, se on vanha Etelä-Sudanin ja Sudanin kenttä, mutta työ siellä siirtyi Ugandan puolelle. Ja syy oli yksinkertaisesti se, että eteläsudanilaiset siirtyivät Ugandaan pakolaisleireille. Sinne siirtyi satoja tuhansia pakolaisia rajan yli hyvin vaikeista, ahdistavista olosuhteista. Ja olin hyvin iloinen siitä, että me pystyttiin aika nopealla aikataululla vastaamaan siihen haasteeseen ja siirtämään sitten lähettejä työskentelemään näillä pakolaisleireillä ja niiden lähistöllä. Toinen semmoinen uusi kenttä, joka on kyllä sinänsä ollut jo useamman vuoden kenttänä, on Myanmar. Mutta siellä pitkään yhteistyö oli vierailuja, tukemista sillä tavalla. Mutta sitten 2017 ensimmäistä kertaa voitiin lähettää sinne Huhtisen pariskunta vähän yli vuodeksi työhön. Ja nyt iloitaan siitä, että huomenna täällä kun lähettejä siunataan matkaan, niin Viron lähetit Toivasen, Helene ja nyt tässä Joona ja Helene siunataan heidän toiselle lähetyskaudelleen, mutta ei enää Viroon, vaan he lähetetään Myanmariin. Ja he asettuu sinne ihan pysyvästi työhön, opiskelevat siellä burman kielen ja sillä tavalla meidän yhteistyömme sen luterilaisen kirkon kanssa Myanmarissa syvenee ja työ jatkuu. Kiitos näistä lähetysnäkymistä. Silloin kun lähetystyöntekijät ensimmäistä kertaa siunataan matkaa, tai vanhastaan sanottiin, että kun heidät erotetaan lähetystyöntekijöiksi, silloin piispa lausuu heille siunauksen näillä sanoilla: siunatkoon ja varjelkoon sinua kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, ja pyhittäköön sinut palvelemaan Kristuksen kirkkoa aina ja kaikkialla. Raamatullisena esikuvana tällaiselle siunaamiselle on Paavalin ja Barnabaan siunaaminen lähetystehtävään Antiokian seurakunnassa. Apostolien tekoja luvussa 13 kerrotaan tästä tällä tavalla. Kerran kun he, siis Antiokian seurakuntalaiset, olivat palvelemassa Herraa ja paastoamassa, Pyhä Henki sanoi: erottakaa Barnabas ja Saul minun työhöni, siihen tehtävään, johon minä olen heidät kutsunut. Niin he paastosivat ja rukoilivat, ja sitten he panivat kätensä näiden kahden päälle ja lähettivät heidät matkaan. Aina ja kaikkialla. Lähetiksi siunattuun on painettu sellainen merkki, joka ei koskaan lähde pois. Hän ei ole lähetti ainoastaan lähetyskentällä, vaan myös kotimaassa. Hän ei ole lähetti ainoastaan niin kauan kuin työsuhde lähetysjärjestöön on voimassa, vaan hän on sen jälkeenkin
lähetystyöntekijä elämän loppuun asti. Siis aina ja kaikkialla. Mutta itse asiassa meihin kaikkiin Kristukseen kastettuihin on painettu lähetystyöntekijän lähtemätön merkki. Silloin kun sinut kastettiin kristityksi, sinut myöskin kutsuttiin elämään kristittynä aina ja kaikkialla. Kristittynä eläminen merkitsee elämää uskossa Jeesukseen syntien sovittajana ja kuoleman voittajana. Se merkitsee joka päiväistä kääntymistä armollisen Jumalan puoleen ja syntien anteeksi pyytämistä ja myöskin anteeksi uskomista. Se merkitsee elämistä Kristuksen kirkon elävässä yhteydessä. Mutta se merkitsee myös Kristuksen todistajana elämistä. Kun olet kristitty, silloin kannat Kristuksen nimeä. Sinä olet Kristoforos, Kristuksen kantaja. Lähetyskenttäsi on lähellä. Se on aivan vierellä. Joka puolella meidän ympärillämme on niitä, jotka eivät elä kastettaan todeksi, tai yhä enemmän myös niitä, joita ei edes ole kastettu. Yhä harvemmat suomalaiset vanhemmat tuovat lapsensa kastettaviksi. Se on tällä hetkellä yksi suurimpia meidän kirkkomme ongelmista ja haasteista. Ja maahanmuuttajavirrat ovat tuoneet keskuuteemme suuren määrän ei-kristittyjä. Monet heistä ovat taustaltaan islamin uskoisia. Suomessakin siis tarvitaan yhä enemmän alkuperäistä ja aitoa pakana lähetystyötä, jonka tavoitteena on johdattaa ihminen kristillisellä kasteella. Jokaisessa vastaan tulevassa meidän tulisi nähdä Jumalalle äärimmäisen rakas ihminen, jonka puolesta Jumalan poika on kuollut, joka tarvitsee evankeliumia pelastuakseen ja jolla on oikeus saada kuulla, että hänenkin syntinsä on sovitettu. Kuka kertoisi hänelle? Kuka välittäisi hänelle Jumalan verisen ja ristin muotoisen rakkauden? Tehtävä on annettu meille kristityille, Kristuksen nimen kantajille, kenelle muullekaan. Apostolit antoivat omana aikanaan kristityille ohjeita siitä, miten elää Kristuksen omana sellaisessa maailmassa, jossa Jeesusta ei tunneta. Heidän ohjeensa alkavat olla yhä ajankohtaisempia myöskin meille. Apostoli Pietari neuvoi heitä, ja siis neuvoi myöskin meitä. Rakkaat ystävät, te, jotka asutte muukalaisina vieraassa maassa, minä kehotan teitä pysymään erossa tämän maailman himoista, jotka sotivat sielua vastaan. Eläkää moitteettomasti pakanoiden keskellä, jotta he teitä pahantekijöiksi panetellessaan havaitsisivatkin hyvät tekonne ja ylistäisivät Jumalaa sinä päivänä, jona hän kohtaa heidät. Ja edelleen hän opastaa, olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivonne perustuu. Näihin kahteen kiteytyy kristityn todistajan tehtävä. On elämän todistus ja on suun tunnustus. Ja ehkä vielä juuri tässä järjestyksessä. Viime aikoina meidän ympärillämme, meidän kirkossammekin, on tapahtunut sellaisia asioita, jotka ovat saaneet uskovan kansan murheelliseksi. Pimeys on välillä käsiin kosketeltavaa. Mutta tähänkin apostolilla on rohkaiseva neuvo. Yö on kulunut pitkälle, päivä jo sarastaa. Hylätkäämme siis pimeyden teot ja varustautukaamme valon asein. Ystävät, Kristuksen tulo ja lopullinen ilon päivä, se on lähellä. Pian armon aika päättyy ja Jumalan kansalle alkaa ikuinen juhla. Nyt on kuitenkin vielä aika tehdä evankeliumin työtä. Nyt on aika suositella Jumalan sanan totuutta kaikille. Nyt on aika levittää Kristuksen tuntemisen tuoksua ja hänen valoaan pimeään maailmaan. Nyt on aika rohkaista masentuneita Jumalan sanan lupauksilla. Nyt on aika jakaa Jumalan lasten iloa ja toivoa. Nyt on aika nostaa päät, katsoa Kristukseen ja antaa hänen uhrautuvan rakkautensa valloittaa sydämet. Nyt on aika elää kristittynä aina ja kaikkialla. Aamen.
luetaan yhdessä liekkilaulu. Jumalamme saapui kerran ihmisenä päälle maan. Vielä elää sana Herran ja se sydämissä syttyy loistamaan. Loistamaan Jeesus tahtoo yhä viedä seuraajiaan maailmaan. Vielä kaikki eivät tiedä, että syyllinen saa levon teoistaan. Teoistaan, jos nyt Jeesus uskon liekin sytyttänyt sinun on, häntä seuraan pienille tiekin, et ole yksin. Kiitos tästä, meidän hieno house band, house duo. No niin, seuraavaksi meille tulee terveisiä taas lähetyskentältä, mutta meidän on tärkeää muistaa se, että lähetystyötä harvoin tehdään ihan yksin, vaan yleensä aina jonkun kumppanin tai yhteistyötahon kanssa. Ja nyt meille tulee puhumaan Keniasta. Kenian evankelis-luterilaisen kirkon pääsihteeri Benjamin Lemoosi. And now I would like to invite the representative from our companion church from Kenya, the general secretary of Evangelical Lutheran Church in Kenya, Benjamin Lemoosi. Welcome. Tervetuloa Suomeen ja evankeliumijuhlille. Welcome to Finland and for this gospel feast. Thank you so much. Teillä oli pitkä matka edessänne. Sujuiko se hyvin? So you had a long journey from Kenya to Finland. How was it? What was it like to travel from Kenya to Finland? It was very okay. Hyvä. Se meni oikein hyvin. Sitten saavut hyvin erilaiseen maahan tänne Suomeen. Minkälainen on ollut Suomen kesä tähän mennessä? So you
came to a very different country than Kenya is. So how do you see this Finnish summer, what it is like from your perspective? This summer to me is not bad, although because of time changes, there is still light when it's night. That's the only one thing I've realized. It's a challenge. Yhden asian, minkä olen huomannut, niin on tämä, että öisinkin on valoa paljon ja se on erikoista Suomen kesässä. Kiitos näistä ja olkaa hyvä. Benjamin Lemos ja tulkkina Ari Lukkarinen. Okay, no, dear brethren, hyvät veljet ja sisaret, I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Tervehdin teitä kaikkia Jeesuksen Kristuksen meidän pelastajamme nimessä. I take this opportunity to thank God for granting us this time to celebrate together. Kiitän Jumalaa, että hän on antanut meille tämän ajan juhlia yhdessä. Please receive greetings from my family. Terveiset perheeltäni. From the acting Archbishop Dr. Joseph Ochola. VT-arkkipiispa Joseph Ochola. From the Evangelical Lutheran Church in Kenya and from our country Kenya. Ja Kenian evankelis-luteraiselta kirkolta ELCK:lta sekä Kenian maalta. The ELCK is a mission-oriented church. Kenian luterilainen kirkko ELCK on lähetyskeskeinen kirkko. Confessional in its teaching. Tunnustuksellinen opetuksissaan. Only trusting and believing in the Holy Scriptures. Ainoastaan uskoen ja luottaen pyhän Raamattuun, vanhaan ja uuteen testamenttiin. The Old and the New Testament. Vanhan ja uuteen testamentti. We get our life through his word. Saamme elämän hänen sanastaan. The land of joy. Aiheeseen ilonmaa. Joy is peace dancing. Ilo on kuin rauhan tanssia. Jesus said. Jeesus sanoi. These things I've spoken to you. Tämän olen puhunut teille. That my joy may be in you. Että minun iloni olisi teissä. And that your joy may be full. Ja että teidän ilonne tulisi täydelliseksi. You and I were created for joy. Sinä ja minä olemme luodut iloa varten. And if we miss it, ja jos se puuttuu meiltä, we miss the reason for our existence. Niin meiltä puuttuu syy olemassaolomme. If our joy is honest joy, jos tämä ilo, however, it must somehow be congruous. On siinä on kysymyksessä jonkinlainen tragedia. With human tragedy. Inhimillinen tragedia. This is the test of joy's integrity. Tämä on ikään kuin ilon eheyden testi. Is it compatible with pain? Onko se yhteneväinen tuskan tai vaivojen kanssa? Only the heart that hurts has a right to joy. Vain sellainen niin kuin vaivoja tunteva sydän, niin sillä on oikeus iloon. I ask a friend of mine what scripture thoughts of when he thought of joy. Kysyin yhdeltä ystävältäni, mitä hän ajattelee Raamatun opettavan ilosta. He said rather matter of factly the Sermon on the Mount. Hän sanoikin, että hän ajattelee siinä vuorisaarnaa. He paused, I looked at him and I said, no, I said. Olin hämmentynyt ja katsoin häntä ja sanoin, että ei. Joy, and he said, yeah. Iloonko? Ja hän sanoi, että kyllä. And I said, the Sermon on the Mount. Kyllä, hän ajatteli vuorisaarnaa. He went on to explain that the word blessed actually implies the deepest quality of joy. Hän jatkoi selittäen, että se sana sille vuorisaarnassa autuaksi julistaminen, autuata ovat, niin se itse asiassa ilmaisee iloa. In the Greek. Kreikan kielessä. If we look again at the Sermon on the Mount, kun me katsomme uudelleen tätä vuorisaarnaa, and think of joy, ja kun ajattelemme iloa, we can begin to understand the deepest textures of joy. Niin me alamme ymmärtää sitä ilon syvempää koostumusta.
In poverty. Köyhyydessä. Persecution. Vainottuna. And mourning. Ja surren. As well as in mercy. Ja kuten myös laupeudessa. And peacemaking. Ja rauhan tekemisessä. Joy has staying power. Ilo on sellainen pysyvä voima. It is like undercurrent propelling us forward. Se on niin kuin vedessä oleva pohjavirtaus, joka työntää meitä eteenpäin. No matter what's happening above. Riippumatta siitä, mitä siinä veden pinnalla tapahtuu. One of the most common obstacles to celebrate life. Se, että välttelemme vaivaa, on yksi yleisimmistä esteistä elämästä täydellisesti iloitsemiselle. Is our avoidance of pain. Tämä vältteleminen. We dread pain. Me kammoksumme, pakenemme vaivaa tai kipua. We fear pain. Me pelkäämme sitä. We do anything to escape pain. Me teemme kaikkemme paitaksemme vaivaa tai kipua. Our culture reinforces our avoidance of pain. Meidän kulttuurimme jotenkin vahvistaa tätä vaivojen välttelyä. By assuring us that we can live a painless life. Se kulttuuri vakuuttaa meille, että voisimme elää niin kuin kivuttoman tai vaivattoman elämän. But to live life without pain is to live half a life. Mutta sellainen elämä ilman vaivoja on kuin puolikasta elämää. Pain and joy run together. Vaivat tai kivut ja sitten ilo kulkevat yhdessä. When we cut ourselves off from pain, kun me yritämme erottautua vaivoista, we have unwittingly cut ourselves off from joy as well. Niin me oikeastaan tietämättämme tahattomasti erottaudumme myös ilosta. We don't get a free detour around problems when we become a Christian. Emme pääse eroon ongelmista sillä, että meistä tulee kristittyjä. We get a guided tour through them. Vaan voi sanoa, että meidät johdatetaan niihin, meidät johdatetaan niiden lävitse. 1 Thessalonians 5:18 says. Ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä luvussa 5 jakeessa 18 sanotaan. We are called. Että olemme kutsuttuja. To rejoice always. Iloitsemaan aina. And give thanks to all circumstances. Ja kiittämään kaikissa olosuhteissa. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Sillä se on Jumalan tahto teihin nähden Kristuksessa Jeesuksessa. When we spend time regretting the past. Kun me kulutamme aikaa katuen mennyttä. And worrying about what the future will bring. Ja kun me murehdimme sitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. We rush past God, who is the ultimate source of joy. Me kuin ryntäämme Jumalan ohitse, joka on ilon lähde. Joy is always in the present tense. Tämä ilo on aina presensissä, eli nykyisyydessä. Just as God is the eternal now. Aivan kuten Jumala on ikuinen nyt. Psalm 16:11. Psalmissa 16 jakeessa 11. Reminds us that in thy presence. Muistutetaan, että sinun läsnäolossasi. There is fullness of joy. Siellä on ehtymätön ilo. Joy is an opportunity and a gift now. Ilo on mahdollisuus ja lahja nyt. If we choose it. Jos me valitsemme sen. It is meant to be as unchanging as the God from whom it flows. Ja se on tarkoitettu olemaan yhtä muuttumaton kuin Jumala, josta se ilo virtaa. Joy is a process in itself. Ilo on itsessään prosessi. More than a feeling. Se on enemmän kuin tunne. It is an attitude and a gift from our loving God. Se on asenne ja lahja rakastavalta Jumalaltamme. At first it's a conscious choice to live the next minute. Ensiksi se on tietoinen valinta elää seuraava minuutti iloisesti. Then it's a prayer for more strength to choose joy. Sitten se on kuin rukous saada vahvuutta valita ilo.
And then it's a mixture of the two. Ja sitten se on sekoitus näitä kahta. The joy and the prayer. Ilo ja rukous. And the strength become somewhat of a habit. Ja vahvuus tulevat jollain lailla tavaksi. Soon becoming a lifestyle. Ja tämä tapa tulee sitten pian elämäntavaksi. In its initial stages. Alkuvaiheessa. You choose to control your habits. Sinä valitset, että sinä hallitset tapojasi. But later those habits begin to control you. Mutta sitten myöhemmin nuo tavat, mitkä sinulla on, ne alkavat hallita sinua. From the efforts finally. Yrityksestä tulee lopulta. Comes a sometime quiet. Tulee lopulta sellainen hiljainen. Sometime exciting. Ja joskus jännittäväkin. Confidence in the midst of mess. Luottamus sekasotkunkin keskellä. That's joy. Tällaista on ilo. Joy is based on who we are and not what we have. Ilo perustuu siihen, mitä me olemme, ei siihen, mitä me omistamme. Joy is not selfish. Ilo ei ole itsekästä. The purpose of joy is service. Ilon tarkoitus on palveleminen. We need to say. Meidän täytyy sanoa. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. For helping me choose joy. Että autat minua valitsemaan ilon. For the sake of my wife. Vaimoni vuoksi. For the sake of my kids. Lasteni vuoksi. For the sake of my friends. Ystävieni vuoksi. It is not something I could do for myself. Se on jotain sellaista, mitä en voi itse tehdä. Choosing joy. Ilon valitseminen. And accepting the grace to keep it working. Ja se, että antaa hyväksyä, että armo tekee työnsä. Sets me free to love. Se vapauttaa minut rakastamaan. The purpose of joy is love and service. Ilon tarkoitus on nimittäin rakkaus ja palveleminen. And we miss so much. Ja me menetämme todella paljon. When we don't give our lives away in love. Jos me emme anna elämän pois rakkaudessa. The master of gift of Christian lifestyle. Kristillisen elämän suurin lahja. That's what joy essentially is. Sitä se ilo on. And may God bless all of you. Jumala siunatkoon teitä kaikkia. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon Benjamin Lemosi ja Ari Lukkarinen. Thank you for your words and thank you for being here. Seuraavaksi ohjelmassa on tauko. Ja tauon aikana kannattaa esimerkiksi käydä syömässä ja juomassa. Ja jos kahvihammasta kolottaa tai voitte te juoda teetäkin niin kuin minä, niin täällä on myynnissä tällaisia tyhjentymättömiä mukeja. Löytyy muun muassa tuolta noin. Siellä pitää maksaa käteisellä, mutta voi maksaa tuonne juhlakanslian, jos haluaa kortilla maksaa. Kun ostaa tämmöisen mukin evankeliumjuhlien hyväksi, niin tätä voi täyttää ilmaiseksi tuolla tee- ja kahvipaikoissa. Ja sitten saa vielä tällaisen hienon ekologisen mukinkin. Ja ei tosiaan tarvitse maksaa niistä muista kahveista tai teistä, sitten kun on ostanut tällaisen evankeliumjuhlamukin. Suosittelen. Auon aikana voi käydä myös kääntymässä tuolla lähetysbasaarissa D-hallissa. Siellä voi tukea lähetystyötä myymällä, ostamalla lähetyskentiltä tuotuja tavaroita. Siellä on esimerkiksi Japanista, Keniasta, Venäjältä ja Virosta. Ja siellä voi myös tavata lähetystyöntekijöitä. Siellä alkaa kello 13 lähetyksen elävä kirjasto, missä voi lainata ihmisen, jonka kanssa keskustella lähetystyöstä. Lisäksi lähetystyötä voi tukea ostamalla lähetyslettuja. Mitäs Jussi itse ajattelit tehdä tauolla? No, mulla oli vähän ajatuksena, että menen tuonne D-halliin kuuntelemaan Anni-Maria Laatoa ja Timo Keskitaloa, jotka puhuu islamin ja kristinuskon ja juutalaisuuden suhteesta. Taisi olla otsikolla, mitenkä se nyt meni, älä vihaa veljääsi tai jotain sen tapasta. No, mitäs Päivi? Mä olen menossa tuonne Länsiporin kirkkoon
valmistautumaan. Siellä alkaa kohta tai kello 13 Elävien kivien eli gospelkuoron konsertti. Kannattaa huomioida, että näitä tilaisuuksia on myös tämän hallin ja hallin ympäristön ulkopuolella. Esimerkiksi konsertteja on vaikka Keski-Porin kirkossa myös. Joo, siellä taitaa olla Vox Humana tuossa illalla tai iltapäivällä. Olkaa kuitenkin takaisin täällä kello 12, jolloin jatkuu ohjelma Isomäki-areenalla. Siellä on ohjelma nimeltä Valo alkamassa, jossa on esimerkiksi yhteislaulua Lauri Tureen, Maaria Toskala ja muuta tällaista. Koko perheen yhteislauluihin näyttää päättyvän. Tervetuloa silloin. Ja hyviä evankeliumijuhlia. Muistakaa syödä, ettette kuukahda.